mä oon tykännyt aina hirveästi, koska mulla itse asiassa kesti aika kauan, kun mä tajusin, miten tärkeä se hevosen vatsa on. Ja, mutta sehän on niin kuin ihan hirveän tärkeässä ja isossa roolissa. Että toki jos niin nyt on jo pahempaa mahahaavaa ja näin, niin kyllähän siihen tarvitaan muutakin hoitoa. Mutta sitten tämän kanssa pystyt kyllä pitämään ne, ylläpitää sen ihan todella todella hyvin. Et mun mielestä mä ainakin huomaan niissä hevosissa eron. Ne saa enemmän lihaa päälle, kun niiden maha toimii ja totta kai ne myöskin suorittaa paremmin.